Every dimension needs a hero. Every hero needs a special power. In Galador, it's glinching. You can glinch to change form. Glinch to combine powers. Glinch to save Galador from Gorm. It's a power like nothing in this dimension. Galador. Each sold separately. Mitä vittua nyt taas? Luulin, että tällainen sekoilu on lopetettu. Jotenkin ihmeessä tässä 100 vuotta vanhassa pelissä on ohjaajan supportti. Katsotaan, se on vähän viiveellä näköjään. Mulla ei ole suuret odotukset. Tässä saa nähdä, mitä hittoa tässä tulee. Tässä ei ole mitään Lego logoa missään. Tää on vaan oma Galidor-entiteettinsä. Et mulla on todella suuret odotukset tän suhteen. Tää tulee olemaan jotain ihan hirveet. Siis tää peli näyttää nyt jo ihan saakelin oudolta. Mut hei, vaikka se Lego-teema on surkea, niin se ei tarkoita, että peli olisi välttämättä surkea, joten toivotaan parasta. No päähahmon nimi on kirjaimesti Nikolas, mä en kestä. Se nimi on Nikolas Bluetooth. As Nick Bluetooth, you must adventure through... Mikä sinä olet? Hei, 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 hei! Mä en edes tiedä, mistä lyödään, mistä lyödään. Miksi oikeen tatin painaminen alas pausettaa pelin? Excuse me, mitkä nämä kontrollit on? Mut tapetaan tän. Nyt on laajat vali... Oi saakeli! Okei, eli toi on checkpointti, okei, hyvä. On kyllä oikeesti siis resume ja quit. Mitä muuta sitä ihminen elämään tarvitsee? Tarkastus! Onks nää vaan background-objekteja? Mä en tiedä. Sit paljastuukin myöhemmin, että noi on jotain saakelin lootboxeja, mitä olisi pitänyt kerätä, koska niistä saa jonkun 100% completion. Ui saakeli. Mitähän näillä tekee näillä purkeilla? Miksi nää liikkuu tälleen? Näin, what the fuck? Niinku ootte kuullut hittoa noista jääfysiikoista peleissä. Mitkä fysiikat nämä nyt on? Meidän ainoa aseemme on tuplahyppy. Mitä kameralla tapahtuu? Mä en paina mistään, what the fuck? Mitä? Miksi se tekee noin? Soundtrack kuulostaa kyllä ihan miellyttävältä tähän asti, vaikka se onkin soinut vaan toi sama kolmen synä-äänen jatkuva. Vom. Itse asiassa mä perun sanani, toi soundtrack alkaa ärsyttämään mua pikkuhiljaa, kun se toistaa vaan tuota samaa fucking vom, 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 uudestaan ja uudestaan. Sammakko hyppää päälle. Mitä? Häh? What the fuck is happening? Mä en siis tiedä tosiaan Galidorista yhtään mitään. Mä oletan, että tää on joku sen teeman joku gimmikki, että ne hahmot, joku lore-systeemi, että ne tappaa jotain hirviöä ja saa niitten abilitei. You can glinch. Luetaan tätä pelin takakanta, jos sieltä lukisi jotain viisauksia. Mä katsotaan. Tässä sanotaan, että... As Nick Bluetooth, you must adventure through the outer dimension on an action-packed quest to rescue your friends from the cloud. Apua! Miksi toi respawnas? Älä nyt saakeli! Pitääks mun legit vaan tappaa tätä jätkää niin monta kertaa, että mä saan ton sammakko power-upin takasin? Glinch! Voisko toi soundtrack nyt niinkun vaihtua? Jaksa kuunnella tota enää. Miksi kamerakontrollit lähtivät kävelemään? Hyls. Ei me mitään kamerakontrolleja tarvita. What the fuck? Häh? Missä me nyt ollaan? Lego Breaking Bad olisi hyvin tuottu CD-n Legolle. Lego ja huumeet ei välttämättä mene niinku ihan yksi yhteen. Huumeen sijaan voisi olla sininen karkki. Tai mitä jos niillä olisi niitä hiton Lego Timantin palasia, niin sitten olisi niinku Crystal Meth. Siis se, ne Lego Timantit on ehkä niinku yksi parhaimmista Lego-osista ikinä. Siis silloin kun tuli niitä Lego lautapelejä, ja niistä yksi oli se joku merirosvo lautapeli, ja se oli semmonen, että siinä oli niinku joku 4 aarrearkkuja, jokainen niistä oli ihan täynnä niitä timantteja. Niin mä aina halusin sen setin, koska mä olisin vaan käyttänyt niitä mun merirosvo-leikoleikeissä, niitä on timantteja siitä setistä. Surullinen fakta, mä en koskaan saanut tai itse omilla toi rahoilla hommannut sitä, vaan mun kaveri hommas sen ja sit me leikittiin niillä sitä kautta. Mihin hiton suuntaan mä oon menossa oikeesti taas? Takas alkuun näköjään. Ei saakeli, jos mä nyt jää jumiin jonkin saakeli Galidor-peliin tähän näin. Hei, nyt menetettiin taas kamerakontrollit. En tykkää yhtään, mut okei.
Ei, mitä? Hitto, tää peli on rikki. Älä laita tällaista sektio Galidor peliin, mä en jaksa. Tämä hiton tukkireiskalta pakoon juoksemismusiikki soi muuten edelleen. Okei, nyt se loppuu heti, kun mä aloin valittaa aiheesta. Ei loppunutkaan, se soi edelleen tuolta cutscenen taustalla, mä en kestä. Oh god, tää näyttää ihan hirveeltä. Tää peli ei oo osoittautunut hirveä laadukkaaksi ja sulavaksi platformeriksi. Ja se, että tässä näytetään tämmönen, katso tätä isoa platforming-osiota, niin tää ei nyt kipinöi sitä iloa, mitä Marie Kondo meille opetti joskus 2015. Soiko noita biisejä kaksi päällekkäin? Noita biisejä soi kaksi päällekkäin, mä en kestä. Mitä tapahtuu? Mä alan ymmärtää pikkuhiljaa, minkä takia tätä peliä ei jostain mystisestä syystä portattu PS2:lle. Mut tulee oikeesti joku tinnitus tästä hiton musiikista. Mitä? Pitäisikö mun tohon tähdätä tällaisella sensitiivillä? Wen. Mihin saakelin tuo ukko nyt menee taas? Haloo? Galidor-mies. Onko tämä fysiikan lakien mukaista tällä planeetalla? Musta vähän tuntuu, että ei. Mä en usko tätä, mä oon jumissa. Mä en halua olla jumissa just nyt. Kestä tätä musiikkia. Miksi niitä soi kaksi kertaa päällekkäin? Ah. Korvani suorastaan nautiskelevat tästä upeasta äänimaailmasta, jonka nämä hiton ihmiset ovat luoneet tähän peliin. Selvä. Kamera on nyt lukinnut itsensä tonne kattoon. Okei, hyvä, se tulee pikkuhiljaa takaisin. Mitä tapahtuu edes? Miksi tää peli on tämmönen? Kyllähän tää nyt edistyy. Ei, älä pudota mua alas. Mä olen niin pitkällä, mä en rupee vetää tota uudestaan. Miettikää, että kelatkaa, että joku asuu täällä. Älä sano, että mä joudun tekemään tuon uudestaan. Tämä on loukkaus. Tämä peli on loukkaus. Kaikkea sitä vastaan, mitä videopelit edustaa. Okei? Okay. Me ollaan ensimmäisessä kentässä, mä en kestä. Kai me sit vedetään toi koko se... Mitä helkuttia nyt tapahtuu? Se kaatu, mä en usko silmiäni. Oi hyvä luoja. Ei. Ei laita tällaista. Vai tallensko se nyt vai ei? Glinch to save Galidor from Gorm. It's a power like nothing in this dimension. Galidor. Each sold separately.